Elikkä, tervepä terve, minä olen siis Koodersin Miikka. Ja tällä kertaa meidän olisi tarkoitus pohtia vähän sitä koodaripulaa, ja ehkä yleisestikin tätä niin kuin työvoimapulaa, voisiko nyt sanoa. Katsotaan vähän, mihin suuntaan tämä lähtee, mutta me vähän haluttaisiin haastaa sitä, että onko tämmöistä niin kuin koodaripulaa sanan siinä termissä edes olemassa. Ja tässä minulla on mukana niin myös sitten meidän Onski Bonski se on. Ei, hyvin. Ja tosiaan, tällekään nytten, en suoraan sano nyt edes muista, että miten tämä aihe nytten päätyi meidän listoille, mutta vähän oli tästä niin kun, mä ehkä oikeastaan eka haluaisin kuulla sun ajatukset tästä, koska mulla on hyvin tietyt ajatukset tästä, ja mien en halua, että siun ajatukset tahrintuvat minun ajatuksistani. Mm. <laughs> Joten onko sulla tähän niin kuin jotain alkuajatuksia tähän aiheeseen liittyen? Mm. En itsekään kyllä muista, että mistä aihe lähti. Se vaan on jotenkin jäänyt tuonne aihealtaaseen ja nyt se poimittiin t tähän. Ja... No, just tulee mieleen se, että niinku vinguttaan sitä, että ei ole koodareita samaan aikaan. Sitten pidetään kaikkia mimmit koodaa ja Hive-koulutuksia, mutta sitten jotenkin tuntuu, että uutisten perusteella, kun ei oltu ollut sille, että apua nyt kaikki koodaripaikat on täytetty, niin se ei ole ratkaisu ongelmaa. Hmm. Eli nimenomaan, niin kun, joo, koska tuossa niin kun se ehkä, mitä minä niin kun, siinä minun ajatuksessa just lähden haastamaan siitä, että meillä ei niinkään ole etenkään Suomessa koodaripula, vaan meillä on ihan, niin kun, voisiko nyt ennemminkin sanoa, niin kun motivoituneiden työntekijöiden pulaa niin enemmän yleisesti. Ja mä en tiedä, onko tämä se, mikä siinä on ollut taustalla niinku aiemminkin, tai se, että sitä me tarkoitettiin, kun me sanotaan koodaripulaa, että työntekijäpulaa, mutta ei, kun koodaripulaa on koodaripulaa. Mm. Ja se on niinku enemmän se, että, ja tästä siis me ennenkin puhuttu podcastissa ja blogeissa, että esimerkiksi koodersilla, niin meillä ei ole kukaan meille työllistynyt koodari olla tyylin niinku olla ollut läheskään valmis koodari meille tullessaan. Mä oon enemmän ollut, että se tyyppi, joka on motivoitunut, joka tulee paikalle sovittuna aikana, joka ei lyö kollegoita, joka suunnille vaikuttaa siltä, että se tykkää olla täällä. Esimerkiksi Oona on käynyt tämmöisen reitin läpi, että mm. ei hakannut kettää ainakaan niin kuin fyysisesti ehkä vähän sanoillaan, mutta ei muuten. Ja sitten se, että on tultu paikalle, on tehty mitä on sovittu. Ja Mä en tiedä tietysti, että alkaako se olemaan semmoinen niin kuin toistuva, rikkinäinen puhelinjuttu täällä, vai mikä se on rikkinäinen asia, joka toistaa itseään. Että, niin kuin se, että kun enemmän se ongelma on oikeasti sen kautta, vaikka meillekin, jos tulee harkkareita ja työntekijöitä, että ne edes tulee niin sovittua aikaan paikalle. Hmm. Ja mä en tiedä, että onko sekään niin alariippuvaista, vaan onko se vaan, että kaikki nykyajan ihmiset ovat että kaikki oli ennen paremmin. Hmm. Nyt on kaikki huonosti. Hmm. Ja nimenomaan tuo, että... Ja tämä siis niin näyttäytyy nimenomaan niin kuin Rekrytoivana ihmisenä, niin kuin se korostuu. Ja minä en niin tiedä tietysti, että näkyykö se esimerkiksi niinku esimerkiksi niin kuin Oona sulle, että näkyykö se ikään kuin, niin kuin sivusta katsottuna, kun katsoo jossain harkkareita ja työkavereita ja näitä, niin kuin, että näkyykö se vähän niinku sivulliselle, kun täällä on vaikka oli joku pyörimässä, joka selkeästi niin kuin ei ole motivoitunut ja tai niin kuin, että ei jotenkin vaan työelämässä oleminen onnistu niin kuin valehtelisin, jos väittäisin, että se ei näy. Joo, eli just se, että jos se on näin, että sen niin myös näkee, koska emme itse ole koskaan suoraan työntekijältä kysynyt, että huomaatteko työ muuten, että tämä, ja tämä henkilö ei nyt oikein... Niin kuin, ei nyt oikein lähe, ja huomaatko, että mulla on tikkejä ja naama täynnä, että se hakkaa koko ajan. Mutta niin kuin just tämä, että koska innostuminen on tarttuva asia, niin sen myötä voi myös olettaa, että kaikki ääripään tunteet etenkin ovat aika tarttuvia asioita. Ja sitten jos siellä on koko ajan niin kun, työyhteisössä, joka meilläkin on niin me kourallinen ihmisiä, niin jos siellä on niin kun, yksi ihminen, joka on silleen, että fuck you, mä haluan vaan viikonlopun viettoon, te ootte kaikki ihan tyhmiä, niin se, se, se niin kun, syö sitä tunnelmaa, voisiko sanoa. Mm. Ja sen kautta niin kun, nimenomaan, että miksi sitten tulee tämä minun ainainen toista, kun myö ei katota ees mitään ikkää, myö ei katsota sukupuolta, myö ei välttämättä katota niin saakeli työkokemusta suunnilleen ennemmin sitä, että otsi ei innostunut ja niin kuin suoriudutko siihen niin kuin peruskontaktin pitämisestä ihmisen kanssa. Mm. Ja jotenkin niin, niin joo. Ja tostakin ehkä tulee se, että mä en tiedä, että onko sitä koodaripulaa nyt sitten se, että miekin vaikka Oonalta joskus kysynyt, että hei, tiedätkö ketään, kun myö ehkä kohta saatettaisiin tarvita yhtä lisää koodaria tässä, että tiedätkö ketään, ja sitten kun Oona ei suoraan tiedä ketään välttämättä, ainakaan silloin aina, kun on aikanaan sattunut kysymään ja nyt en taas kysyy, niin sitten se, että onko se nyt tää että jotkut pomot kysyy niinku työntekijöiltä ja ne sanoo, että no enpä tiedä kettään, niin ne ei ole koodareita koko maassa. No vasta se on edelleen, en tiedä oikein ketään. <coughs> Jumalauta. <tos> ei niitä siis ole. Mutta siis tuota, tuossa just ennen kuin laitettiin nauha pyörimään, niin yritettiin vähän nopeasti katsoa, että kun se hivekin, siitä on jo aikaa, kun sitä mainostettiin ja siinä taisi olla se eka haku ja näin. Että mitä ihmisille kuuluu, mutta ei oikein löytynyt. Mm, niin. Ja toki, että niinku, jotenkin että ei ole niinku mitään follow-upia. Toki mä sitten, kun mä en itse seuraan niinku, tota, niinku valtauutisia. Et, eikö se nimenomaan ollut, että se oli ihan niinku NS-normaaleissa sekin uutisissa siitä silloin juttu. Mm. onko sitä pulasta uutisointi jo siis loppunut vai... Ehkä sitäkin nyt on käännetty siihen, että sori, sori, ei me tarkoitettu koodaripulalla sitä, että niin kun, koodareista on niin kun, pulaa niin kuin kaupan kassan ihmisistä, mutta siis sillä tavalla nimenomaan, että se osaaminen puuttuu. Vaikka, Osaajapula on niin. tuossa oli, että jossakin Yleen artikkelissa pari, no nyt voi sanoa jo parin vuoden takkaa, kun vaihtui vuosi, niin tuota, tuota, tuota että nyt pitää ka vielä vielä se on ihan hypyjä. Luntattaahan, niin. Mm. että niin datan on meistä, ehkä siis ihan peru, jonkun perustutkinnon suorittaneista hieman alle kolmannes oli vuosivalmistumisen jälkeen työttömänä. No joo, mä en tiedä, onko tuossa nyt, vai onko siinä artikkelissa vielä muuta? Onhan tässä vaikka mitä, mutta just tässä oli tuo, että yksi selitys se, että mikään tutkinto yksinään ei riitä ohjelmointityöntä hakevalle. Niin, no se on sinällään totta, koska oikeastaan mikään tutkinto ei siinä hirveästi hyödytä. Mm. Koska toi on ehkä semmoinen itseäkin ärsyttävä juttu, ja mä en tiedä tavallaan, että miten paljon sitten niin kun joko rekrytoivat ihmiset on etääntynyt todellisesta maailmasta, tai sitten nimenomaan jotenkin niin se, että mitä rekrytoijat odottaa, ja mitä mitä ne hakevat koodarit olettaa, että heiltä odotetaan, että ne ei sitten tyyliin täsmää. Mm. Koska tosta itse kanssa just, onan jo sanaa vaihettiin, mutta just siis sillä vaikka, että mitä niin datanomien koulutus esimerkiksi on ollut, niin sehän oli sitä, että mä itse siis on käynyt datanomi kaksoistutkinnon 2006-2010, eli toki, siis mä on käynyt ne koulut niin kuin ennen kuin oli älypuhelimia Suomessa vielä. Suomen tosiaan tuli 2010 taisi tulla niin älypuhelimet kunnolla, ainakin silloin iPhone on julkaistu, niin tota, justiinsa näitä, että meillähän esimerkiksi ei ollut Meillä oli yksi kurssi koodaamista. Koko minun tapaukseni neljän vuoden datanomikoulussa, koska kaksoistutkinto, mutta nimenomaan se, että, ja sekin oli, että koodattiin Visual Basicia, joka niin kuin oli jo silloin kieli, mitä ei enää käytetty vähän niin kuin oikeassa maailmassa missään, että se oli jo silloin vanhentunut kieli. Ja sitten samalla minä kuitenkin kuulin, eli tämä on siis tapahtunut Joensuussa, niin samaan aikaan kuitenkin kaverit, jotka oli Kuopiossa datanomikoulussa, niin siellä täysiään koodattiin, niin kuin, että tyllin... Datanomikoulusta valehtelematta varmaan kolmasosa kurssista oli koodaamista. Niin tässäkin on jo niin kuin aika iso ero, että myös että jos ihminen tulee vaikka niin kuin Amiksesta suoraan työpaikalle, niin siinä on ihan älyttömiä eroja, minkälaista niin kuin se opetussisältö on jo pelkästään ollut niinku siellä koulussa. Koska en minäkään todellakaan olisi niin kuin Toki itse, kun oli lähinnä just tämmöinen saakeli moottoriturpa, että minä niinku itse kyllä läpi esillä tarvittaessa, niin enemmän niinku sillä oli, että miehän työllistyin jo suoraan harjoittelusta itse asiassa silloin aikanaan. Niin nimenomaan tämä, että enemmänhän se oli sen ansiota, että me olin mennyt töihin, mi olin siellä niin kuin tullut luvattuun aikaan, mie tein sovitut asiat, mie en lyöny Niin minut ihan kirjaimellisesti soitettiin sinne, että niinku, hei, että olit harjoittelussa, meni hyvin, tuutko töihin. Ja niin kuin jälkikäteen katsottuna voin vain kuvitella, että Hyö on varmaan käynyt se ihan samaa altaa läpi, että on käynyt harjoittelijoita, ja ne on järjestä, niin ollut just sille, että oikeasti että se harjoittelussa käynti on ollut enemmän semmoinen, että minä käyn harjoittelussa, koska tämä kuuluu opintoihin, ja sen myötä niin kuin siellä käyttäytyttä niin koulussa, mikä sitten varmasti näkyy, mm. koska se jotenkin itselle tuntui niin älyttömältä, että niin minä olin kuitenkin, eli hetkinen, minä on ollut niin 19-vuotias suoraan amiksesta, ja sitten, että miut niinku palkataan koodifirman niinkun ohi, ihan vaan sen takia, koska niillä ihmisillä ei vaan kerta kaikkiaan niinku onnistunut niinku perusasiat, niinku vaikka se, että No ihan niinku tämä, että kuulema oli senkin tapaa, että ihmiset vaan piti järjestää kahden tunnin ruokataukoja, merkkas ne kuitenkin normaalisti tunneiksi, eivätkä nähneet siinä mitään ongelmaa. Ja sitten kun työnantajat oikeasti tappelee tämmöisten kanssa, niin me ymmärrän täysin, miksi sit saattaa olla vähän semmoinen, että sanottaa, että Onpa vaikea löytää työntekijöitä, sanoo koodifirma, ja sitten joku nyt spinnaa sen, että koodari pulaa. Ja tämä ehkä niinku siihen taustalle lähinnä, että kun tämäkin on niinku yli kymmenen vuoden takaa, että niinku selvästi nyt enemmän kuulostaa siltä, että ongelma on niinku siinä, että mikä on nyt on lopulta se ongelma? Onko se mm. se, että missä ei opeteta niinku työelämä taitoja, Koska suoranaisesti senhän me nyt ymmärrät, että nyt töissä olemista voi oikeastaan oppia kuin töissä olemalla. Mutta ei meillekään niinku yhtä, vaikka niinku suoraan. Ei siitä vaikka niinku sanottu koulussa, että käy käynnissä suihkussa ja niinku tulkkaa sovittua aikaan paikalle. Toki itse siis te tein sen. Se on varmaan se syy, miksi niinku työllistyin, että kävin, kävin säännöllisesti suihkussa ja tulin sovittua aikaan paikalle. Mutta kun mä en tiedä, kun myötä, että molemmat sohvalla olivat olla niinku enemmän sitä ihmistyyppiä, että meillä ei niinku luonto anna periksi tehdä töitä paskasti. Niin jotenkin siis. Niin kun oman pieneen mieleen ei niin kuin millään tavalla jotenkin niin kuin ymmärrykseen uppoa se, että niin kuin miten, tai siis vaikka ei niin kuin olisi ikinä ollut vaikka niin kuin kesätöitä tai mitään, se harkkaus. ensimmäinen niin kuin sellainen kosketus Niin siis kyllä luulisin, että se pieni kello kolkuttaa sille, että okei, nyt ollaan töissä. Tämä ei välttämättä tarkoita samaa kuin, että niin kuin amiksessa tota, mennään vähän lipuen, Tuota, luokasta luokkaan välillä käyvää ostamassa vatteria, pelattaan korttia ja olla pari minuuttia myöhässä ja opettajat 15. että mm. se ei ehkä ole semmoista. Että niin kuin siellä niin kuin saattaa olla joku semmoinen, että kun sanotaan, että pitää tehdä jotakin, niin silloin myös tehdään se siihen kelloaikaan, kun on sanottu. Mm. Että en tiedä, siis haluaisin ymmärtää, että mistä tulee sellainen, niin kuin, että se jotenkin ei ole niin kuin sanomattakin selvää. Mm. Ja tuo on todella, Minä yritän itsekin niin miettiä sitä, että, niin kuin, että mistä se voi johtua, koska eihän tämäkään ole selvästi, nimenomaan nyt kun tätä tälleen järkkeelle, niin tämä ei ole mikään niin kuin nykyajan ongelma. Tämä on toistuva ongelma, koska muistan siis ihan siitä lähtien, vaikka että ihan niin kuin jo toista kymmentä vuotta sitten, kun isäni on ollut niin kuin tota, ajamassa niin kuin ammattilaisena autoa, niin nimenomaan sitten tämä, että vaikka jos siihen on joku apukuskin tai muun tarvinnut, niin sitä vaan niin kuin ihmetteli, että sinne tuli apukuskeja, mitkä oikeasti tyyliin niin saattavat tulla niin kuin nukkumaan vaikka sinne autoon kaveri, niin kaveriksi lainausmerkeissä, tai että eivät tosiaan tulleet sovittua aikaan paikalle, tai sitten jos tuli, että he voisivat nostaa näitä laatikoita, että emme jaksa. Sitten että kirjaimellisesti sun työtehtävä on nost- viedä laatikoita ihmisille, ja sitten jaksa nostaa laatikoita. Niin tavallaan tämä, että onko tämä nyt vaan sitä, että onko ihmiset vaan laiskoja ja pilalla? Koska ihminenhän on lähtökohtaisesti laiska eläin. Siitähän ei pääse mihinkään. Sen takia me keksittiin internetti, kun joku tyyppi oli tiputtanut jonkun CD-lattialle, ja että en jaksa nostaa tuota, niin sitten keksi internetin. Näin se tapahtui. Ja suomalaiset vielä keksi internetin. Hyvä Suomi. Hmm. kun suomalaiset keksi irkin. Eikö ei, olihan se esi-internettikin meidän, se apilanetti. Eli hyvä Suomi. Eikö torille nyt voitte mennä tämän jakson sitten kuuntelemaan loppuun. Mm. Mutta niin, tuota, tuota mietin, myös puhuttiin ennen kuin nauha käynnistyi, just tuota, että mitä koulussa opetetaan. Niin siinä joku opettaja jossakin yleartikkelissa sanoi, että koulussa opetetaan niin kuin samoja tekniikoita mitään, ja niin kuin kieliä enää, että mitä tarvitaan työelämässä. Mutta minä en ole kyllä vielä, no siellä tuota AMK-puolella jonkin verran tuli, mutta sielläkin oli hyvin paljon sellaista. Niin kuin niin kuin dockerin käyttöä ihan niin kuin he, hei, tehkää niin kuin viimeinen versio teidän jutusta dockeriin. Ja mm. sitten kun dokkeri ei ole sitä varten, ja siinä oli just sen meidänkin kurssin jälkeen joku sellainen pieni, mikähän se oli joku tietoturva vuoto ongelma-asia, en muista enää mm. tarkkaan, mutta just jotenkin tuollaista, että itse ei koulussa ole vielä tullut edes suoraan sitä, että niin kuin ne tekniikat, mitä töissä tarvii, just niinku työkalut ja tällaiset, niin että ne kohtaisi se, mitä niinku koulussa on opetettu. Tää varsinkin just am, ö, am, Amiksen puolella oli Java. Ja sitten, no, Java ei hirmu monessa työhakemuksessa tai niinku, siis, siis, työilmoituksessa kyllä on vilahtanut. Että... Ja se on sillä huvittava, että onhan tuo vaikka niin kuin Java, etenkin, eli hetkinen, sulla taisi se koulu, mitä on 2017 tyyli ollut, kun siellä, siellä valmistuitte? Eikö se ollut 2017, kun sinä harkkaan tulit? Mm, joo. Että siitäkin on nyt muutamat vuodet, niin just nimenomaan näinpä. Toki sen haluan itse alleviivata, että en missään nimessä niin kun, ei tavallaan niin kun syytetä nyt siis sitä koulua tästä, koska etenkin se, missä Oona oli, niin se oli eka tai tyylin tokakerta, kun semmoista järjestettiin, ja varmasti oli ihan sitä, että se oli opettajille tuttukin, niin sitä käytettiin. Eli niin kun se, että ei, niin kun, ei haluta dissata kouluja tässä, mutta ehkä enemmän sitä, että se, mitä markkinoidaan, että sieltä saapi ja mitä sieltä saapi, niin se on ehkä enemmän, että missä se ongelma tulee. Että just vaikka sekin, että jos tietää, että opettamisen pohjalla on java, ja henkilökohtaisesti tiedän yhden firman koko Itä-Suomessa, jotka käyttää javaa, niin sitten tulee äkkiä se, että meneekö se nyt varmasti niin, että... sitten on myös Joensuulla itse asiassa monet kaupungin palvelut pyörii Javan päällä, mutta siitäkään on varma, että ne vaan sen takia, kun se nimenomainen Javaa käyttävä firma on tehnyt sitten kaupungille juttuja, että onko se enemmän semmoinen syy-seuraus. Mutta tuo ehkä kertoo myös siitä, että niin enemmän ja enemmän, että se koulussa pitäisi just olla, tässäkin se ehkä tulee, että se ei ole niinkään logiikkaa, vaan enemmän niin kuin semmoista työelämään kehystettyä koodaamista pitäisi mm. olla enemmän. Eli nimenomaan tämä, että ei ole sitä, että vaihetta muuttujien paikkaa, että ymmärrettää, miten muuttujat toimii. Toki niin kuin aluksi, mutta sitten se, jos koulu on niin kuin kolme vuotta, vaan semmoista, että pyöritellään luuppeja, että nähdään, miten luupit toimii. Se kyllä sen, niin kuin, no suoraan sanottuna kyllä, niin kuin, jos ihmisestä on koodariksi, niin se puolen tuntiin kyllä ymmärtää, miten luupit toimii. Etenkin, jos on mm. niin kuin vaikka muuttujia vähänkään käyttänyt. Pitäisi tehdä tuollainen pika -pika koulutus oikeille koodareille sellainen, että jyvät erotellaan akanoista koodarikoulutuksista. No kun se on ihan senkin puolesta totta, kun minä aina yritän meidänkin harkkareille ja kaikille sitä alleviivata, että kun koodaaminen on lopulta oikeasti vaan viien asian tyyliin soveltamista ristiin. Ja moni nyt varmasti sanoo, että mitä helvettiä siellä selität siellä. Ja siis nimenomaan niin kuin esimerkkinä se, että valtaosin mitä niin kuin vaikka webbikoodaamista tarvittaan, niin se on lähinnä, että sulla on muuttujia, silleen okei, koodatessa yleensä on. Sitten sulla on arrayta, eli siihen pystyt tallentamaan asioita niin kuin yhteen asiaan liittyen monta tietoa. Eli ajatelkaa vaikka verkkokauppaa. Verkkokaupassa on tuotteita, eli se on yksi rivi, on yksi tuote. Ja siinä on sarakkeita, niin kuin kuvaus, hinta, paino, niin kuin että ne on sarakkeita, eli niin kuin että siinä on yksi rivi tavaraa. Ja sitten siellä on monta tuotetta, eli siinä on monta riviä. Ja tämmöistä kutsutetaan, kutsutaan moniulotteiseksi taulukoksi niin moniulotteisia taulukoita käytetään tosi paljon ja erilaisissa tilanteissa. No, ja sitten niin kuin, niin, se sellainen voisi olla myös CSV-tiedosto tai Excel-rivi. Mm, esimerkiksi. Että niin kuin, no Excel-rivi on kanssa varmasti tosi semmoinen samaistuttava esimerkki. Ja sitten tämä, että, no, että se mihinkä niitä luuppeja tarvittaa on sitten se, että sieltä saadaan selkeästi vaikka tuote kerrallaan ne tuotteiden tiedot pihalle. Ja sitten lopulta niin kuin, tavallaan niin kuin sen tiedon käsittelyn puolesta, niin ei sillä ole hirveästi muuta kuin nämä moniulotteiset arrayt ja muuttujat. Ja se on niin kuin siinä, koska myöskin tietokannat on periaatteessa moniulotteisia taulukoita. Et siellä on nimenomaan rivejä, jolle te annatte sarakkeita, ja siellä voi olla monta riviä. Eli no samalla tavalla kuin tämä mun array esimerkki oli vaikka verkkokaupan tuotteista, niin, niin se toimii myös tietokannassa. Ja sitten kun mennään vaikka, että no niin lähdetään pidemmälle, front-endiin lähdetään vähän, niin... HTML, CSS-tyyppinen, etenkin niin frontitaittaminen, fronttitaittaminen, niin kaikki ne on vain neliöitä. Ja se ei ole mitään muuta koska asettelet neliöitä ruudulle. Ja se toki, ne niin kaikki ruudulla olevat asiat ei näytä neliöiltä, mutta voidaan tehdä vaikka, että siellä on puolikas neliö, ja sit se onkin kolmio. Tai sitten voidaan pyöristää neliön kulmat, niin sit se onkin pallo. Mutta se on lopulta kuitenkin, siellä on vain neliöitä. Ja se ei ole mitään muuta nimenomaan niin sen logiikan kannalta, että oli sulla kieli mikä tahansa, niin selaimet piirtää niitä neliöitä, joka tapauksessa. Vaikka se, se jolla jollain hienommalla template-kielellä, että siellä voit sanoa käyttäväsi jotain, en edes mitä niitä on reaktia ja muita, että, mutta se on lopulta silti, että se selain ymmärtää ne silti ihan HTML-elementteinä, että vaikka siihen miten hieno hipsterikirjastoa käyttäisit, vaikka sulla olisi miten hieno beretti ja miten värikäs kaulahuivi ja vaikka miten tiukat farkut olisi, niin lopulta siihen kuitenkin teet HTML, jos sieltä teet veppiä. Ja nimenomaan tämä, kun mun mielestä että oli se kieli mikä tahansa, kun se menisi enemmän niin kuin tämä logiikka edellä, just vaikka, että opetetaan sitä vaikka verkkokaupan tekemistä, ja vaikka sitten niin, että siellä on tavarat arraissa tai tietokannassa, niin nimenomaan, että miten siellä taltioit tavaraa, miten siellä otat taltioittua tavaraa, miten siellä haet siitä tallennetusta tavarasta tiettyjä asioita, eli vaikka, että hae kaikki kategorian uimalelut, kaikki tuotteet niin nimenomaan näitä tämän tapasi, koska se ei ole niin kuin, mulle, ja sitten tietysti tavallaan tiedon liikuttelu on vielä toinen, eli joskus siellä voit tallentaa tietoa muuttujien sijaan myös sinne HTML-elementteihin, eli puhutaan vaikka data-attribuuteista, ja sitten sinulla on tapoja lähettää sitä tietoa niin sinne tietokantaan ja tietokannassa sinne selaimelle. Mulla ei nyt suoraan estu mieleen, että, että kun se lopulta se ei ole mitään muuta, se koodaaminen. Se on vain näiden niinku kourallisen asioita, se on vaan niiden soveltamista. Niin sen takia sitten, niin kuin, et siihen perustuu se, että kun sanotaan, että jos sä osaat koodata yhdellä kielellä, niin se periaatteessa osaat kaikilla, kun se on sitten se syntaksiero. Kun se logiikka on kuitenkin lopulta, niin kuin, se on hyvin yksinkertainen, ja se on vähän samaa sarjaa, mitä on sit ennen vanhaa ollut, kun on Assemblyllä ja muualla tämä demoskene että demoja, että tehdään joku hieno asia sillä rajoitetulla resurssilla, mikä ennen se resurssi oli suoritusteho. Mutta nyt se hienous on nimenomaan se, että meiltä saatetaan pyytää niin kuin, no tosiaan, ollaan tehty kaikenlaista, kun ollaan tehty infonäyttöjä, ollaan tehty sähköautojen latauspisteiden integraatioita ja ollaan tehty verkkokauppoja, ollaan tehty muinkinlaisia myyntialustoja. Niin vaikka se on miten villi se asia, niin se nimenomaan on, että se ei ole mitään muuta kuin luovasti käyttää tätä hyvin niin pientä kasaa erilaisia tiedä, niin kuin tekniikoita periaatteessa. Hmm koska kyllä me itsekin kun mietin sitä, että nimenomaan kun sen pilkko palaa niin se on niin kuin aidosti just sitä, koska mulle itsellekin, mä oon sanonut monesti ennenkin, mutta mulle itselle vaikeampia ymmärtää, onko se nyt enikään koodaamisen, mutta koko niin kuin, no joo, koodaamiseni alkuaikoina, niin oli nimenomaan relatiotietokannat ja sitten niin kuin nämä, nämä moniulotteiset taulukot. Ne oli tosi vaikeita itselle hahmottaa. Mutta nimenomaan, että sitten kun sen sai kopiin siitä, että mitä sillä vähän niin tarkoitetaan ja mihin niitä voi käyttää, ja nimenomaan se mulle sen selkeytti. Siksi minä aina yritän antaa esimerkiksi tietokannoista sen tuotelista esimerkin, että niin kuin jotain konkreettista, tai minkä Oona on antanut ennenkin sanoa, että tämä kerrostaloesimerkki. Että kerrostalossa on kerroksia, niin ne on niitä rivejä, ja kerroksessa voi olla monta asuntoa, niin ne on niitä sarakkeita. Eli vähän niin kuin tämä, että, niin kuin, että on jotain käsin kosketeltavaa, millä sä voit ymmärtää sen, että mitä ne asiat vähän niin kuin on, koska sittenhän on myös toki yksi osa, että sulla on hyvä olla jonkunlainen spatiaalinen muisti, että sä pystyt niin kuin hahmottamaan sen, että mitä siellä on. Tähän niin voi taas, aina kun annetaan koodaamisesimerkkejä, niin sitten hyvin usein tulee, tai koodiesimerkkejä, niin tämä autovertauskuva, että kun ymmärrät, että miten autolla liikutaan, se painat kaasua, ja sulla on vaihteet, ja käytät vilkkuja näin, niin jo niin kuin Koodaaminen on sitä, mutta sitten tavallaan se, että kun sä oot oikeasti oppinut ajamaan sitä autoa niin kuin eteenpäin, peruuttaa, kääntyä ja näin, että niin kuin aika moni niin kuin ehkä osaa sen kaikki datanumit tuossa ajaa autolla. Äh. Eli vähän niin kuin koodata. Ja sitten kun tuota oikeasti osaat ajaa autoa, niin sitten sä tajuat, että niin kuin hetkinen, että en tiedä, jos niin kuin, kun tuossa niin kuin just vaihtuu valot, niin mä ajan vähän hiljempaa, että mun ei tarvi pysähtyä. Mm. Ja sitten just vaikka tämä, että kun niin kiihdytettä vauhtia, sinua ei välttämättä tarvitse käyttää niin kuin, tuota, jokaista vaihetta läpi, sinä voit joissakin tapauksissa hypätä sen yhden yli ja niin kuin, jatkaa isommalla vaihteella suoraan, niin kuin tällaista, mm. että sinä voit osata ajaa autoa tai sitten sinä voit osata ajaa autoa. Mm. Ja nämä on juuri niitä tärkeitä eroja tavallaan, että jos se termi on vaan niin kuin, että osaatko, niin molemmissa näissä tapauksissa vastaus on niin kuin kyllä, mutta siinä on sitten selvä tämmöinen senioriteettiero, että niin kuin aidosti, että osaako vaan, vai onko myös, että niinku ymmärtää sen, että mitä siellä taustalla tapahtuu. Eli just mm. vaikka niinku, hyvä esimerkki on niinku vaikka tämä vaihteen skippaaminen, että nimenomaan, että kun se on käsitykseni mukaan, näin mulle autokoulussa opetettiin, ja se ei toivottavasti kymmenen vuotta on muuttunut, että se kuitenkin perustuu nimenomaan siihen, että se on optimaalisempaa ajamista, että sinä saat nopeammin sen sinun tavoiten nopeuden sillä tavalla polkastuu niin nimenomaan se, että vaikka se ei ole se perustapa, että kun nämä on numerojärjestyksessä, että niitä ei ole pakko käydä mm. nimenomaan, että ymmärrät sen paremmin, kun sinä voit rikkoa vähän niitä mm. semmoisia etenkin kirjoittamattomia sääntöjä. Että. Ja siis, niin kuin noissakin itselläkin vaiheutuissa niin auto ihan ajatella sillä tavalla, että niin kuin, niin kuin just miettii niin kuin koodaamisenkin kannalta jotakin niin kuin vähän sinne päin olevaa asiaa, että sitten mitä kautta voi yrittää ymmärtää paremmin. Että jos vaikka ajat pyörällä, missä on vaihteet, niin kun siellä voit ajaa sitä samaa vauhtia, niin vaikka sellaista kaupunkivauhtia, että et aja tuhatta mutta et matelekaan. se voit ajaa sitä vaikka jollakin kakkosvaihteella, pyörittäisilmuu, mutta mieti, että miten hyvältä se tuntuu. Ekamalla hyvältä, mutta sitten jos siellä vaihdat isomman vaihteen ja ajat niin kuin nyt tässä mennään eteenpäin, niin se on ihmisellekin paljon taloudellisempaa semmoinen. Mm. Ja koska siinä on sama logiikka siinä, että niin kuin miten se pyörä pyörii tai miten sitä pyöritetään mm. Ja just niin kuin tuo, että... Ja tämäkin on, että tämä on mahdollisesti niille, jotka on kuunnellut paljon meidän jaksoja, että tässä on vähän niin kuin myös toistoa nyt sille, mutta niin kuin mm. näiden avulla nyt halutaan nimenomaan alleviivata sitä, että se ongelma, niin kuin, koska sekin, että koodaaminen ei ole niin kuin lopulta vaikeaa, mutta se on enemmän sitä, että sinun pitää niin kuin haluta sitä ymmärtää ja haluta sitä tehdä, koska se koodaamisen looginen ajattelu vähän niin kuin on erilaista kuin oikein maailman, kun se on just sitä abstraktia ajattelua ja näin. Ja tästä on puhuttukin, meillä oli aiemmin podcast just tästä ala vaihtamisesta koodariksi, että me siitä jo puhuttiin siinä jaksossa, että se kannattaa katsoa, jos kiinnostaa enemmän kuulla siitä, että miten koodariksi siirtyvän pitää osata ajatusmallia muuttaa ja etenkin sitä abstraktia ajattelua kehittää. Mutta just vähän niin kuin tätä, että se ei niinkään ole just, että se koodaripula, kun se ei sinällään just ole se, tässä se ongelma, että kun se ei periaatteessa ole väärin, mutta niin kuin se sana, että olisi koodari pulaa, mutta kun se ei ole, se pula ei ole siitä, että ei ole ihmisiä, jotka olisi koodareita, että se ei ole tavallaan nyt, kun sehän on se, mitä ratkaisua tähän haettiin, oli se, että mm. koulutetta lisää koodareita, oli se ratkaisu, joka nyt on yhä enemmän se, että ei kun se on vaan se, että myökin kamppaillaan sen kanssa, että kun löytyisi vaan jumalauta niin ihminen, joka niin kuin mm. tekee mitä luppaa, tässä on niinku yritetty neljä vuotta, mutta niitä ei vaan oikein okay, löydy. Se on vähän niin kuin, että on hoitajapula sille, että kyllä on hoitajia, mutta kaikkia ei kiinnosta niinku justiinsa olla sellainen hoitaja tai niinku välttämättä jotakin rahaa vastaan, mutta siis mm. kuitenkin tämä, että joku voi tajuta se, että hyi, en minä pidä ihmisistä, ja minä halua mm. koskettaa ihmistä. <laughs> Rupean koodariksi. Niin, niin se ei oikein sitten niinku toimi työpaikalla. Jos niinku alkaa niin kuin, antamaan rokotteita jollakin pitkällä tikulla. Hmm. Että se on niin kuin, että enemmän, ja sekin just, että vaikka se osaaja pulaa, niin se on varmasti totta niin kuin just tietyillä, tietyn kokoisilla firmoilla etenkin, että kun ne tarvii, että niin kuin, vaikka tilauskantaa on tai tuotetta haluavat kehittää nopeammin, niin totta kai se on niin kuin, nopeampaa olla nopeampi, jos sulla on niin kuin, jo joku, jolla on joku pohja siihen tekemiseen, mutta Mie vähän veikkaan, että se on ala kuin ala, niin tällä hetkellä se ongelma on nimenomaan enemmän löytää niin kuin motivoituneita ihmisiä ylleensäkään. Ja se on eikä se oudoin, että kun mä en todella ymmärrä, että mikä siellä on taustalla. Että onko se niin kuin joku kasvatusasia, että nimenomaan se kun, ohan niin sinällään boomer-huumorissa ainakin se on se tärkeä osa, että wife bad, mutta se tuntuu myös aina oleva, että work bad. Että aina ollaan töissä ja aina on rankka ja aina on pomo ihan täys molopää onko se niin kuin joku tämmöinen juttu, että se niin kuin sitä kautta on sit niin kuin alitajuisesti jotenkin ihmisille jäänyt, jotka ei ole vielä edes käynyt työelämässä, että työpaikka on lähtökohtaisesti jotenkin paha ja riistävä tai jotain, koska se on kuitenkin niin outoa, kun omassa kuplassa on aina ollut, että niin kuin ihan koko sukua myöten, että kostianeilla on työmoraali ihan perkelleen korkea, että tehdään se, mikä luvattaa ja mikä pitää. Niin se jotenkin tuntuu sitten niin vieraalta, kun näkee, että se on niin kuin yli 80 prosenttia plus ihmisistä on enemmän semmoisia, että pitäisi lähteä töihin, ja, en halua hakea töihin, ja, en jaksa. Niin kuin, että just, että mistä se oikein kumpuaa se asenne, vaan onko se nimenomaan, että se on se lähtötilanne ja se on sitten itsestäkin val nimenomaan lähtenyt pois jollain tavalla se. Kuitenkin kuvittelisin, että esimerkiksi omalta kohdalta, kun siihen nyt kuitenkin meet tähän kategoriaan, että on tullut aina niinku paikallekin ja et usein edes lyö ja muuta tämmöistä, niin niin kuin että koetko siihen, että sulla on edes ollut ikinä semmoista suoranaista niin kuin just semmoista ää, en jaksa-tyyppistä, edes niin kuin niissä töissä, kun olet joskus kuitenkin sanonut, että ei ole välttämättä ollut ihan lempparityöpaikkoja edes, mutta kun oletettavasti olet niissäkin silti tehnyt sen, mitä on pitänyt ja näin. Niin, en tiedä, itselläkin on ollut aina just se, että no, vaikka niin kuin jostakin asiasta ei välttämättä niin kuin pitäisi, mutta silti niin kuin tekee sen sen takia, koska on luvannut tehdä niin, Kyllähän se niin joskus on silleen, että hei, sovittaan kaverin kanssa, että hei, nyt mennään bönthö, joku päivä X. Sitten kun tulee se päivä X, niin oot vaan sille, voi helvetti, en allu. Mutta sinä menet sinne silti, koska sinä olet luvannut se. Etkä ole niin kuin ihan hirvittävä ihminen ja sano vaan, että en, en, en halua tykätä teistä tänään. <laughs> se on ehkä, mutta sitten tämäkin, että koet esimerkiksi omalla kohdalla sitä että se, että sinä tuut tänne töihin aina sovittuun aikaan, että... Onko se enemmän, että sä oot kohtelias vai onko se enemmän nimenomaan sitä, että jotenkin ei voi ymmärtää, että miksi jättäisi tulematta, jos on laput kirjoittanut alle, missä sanoo, että tulee niin sovittu. Ehkä se vaikka. on enemmän nimenomaan sitä, että koska on sanonut, että tekee sen ja sitten on sen verran aikuinen ihminen, että ymmärtää sen, että kun on osa työyhteisöä ja osa firman toimintaa on omilla harteilla, niin sitä on. Vähän niin kuin viettää tekemättä, jos haluaa niin kuin jatkossakin syödä leipää eikä kiviä. No mä en tiedä, onko siinä sitten joku tommonen nimenomaan, että siihen totuuttaan, onko se sitten koulusta vai elämästä yleensä, että niin kuin, kun siitä ei ole mitään seuraamuksia mm. sit nuorille, luulen, että se, ne tekee asiat päin juttuja. Luulen, että se on, on osa sitä kyllä, että mitä niin kaveriopettajan juttuja kuuntelee, niin siellä niin tällä hetkellä koulussa on aika villimeno, koska ei saa ottaa kännykkää pois ja ei niin, saa niin kuin vaatia opet mitään. Ja tuon se pahin, just rupesin sanomaan, että niin kuin, kun opettajalla ei toki se, siis, että ei saa huuttaa, niin kuin, mm. no joo, mutta nimenomaan se, että konkreettisesti kun, kun ei saa mitenkään kurittaa, mm. suunnilleen varmaan jälkiistuntokin on nykyään kielletty, kun se eriarvoistaa ihmisiä. Mm. Ja mä oon kuitenkin itsekin elänyt yläasteella sen läpi, että kirjaimellisesti heitetään pulpettaja opettajaa kohti. Silloin toki vielä sai varmaan pikkusen mätkikin opiskelijoita, <coughs> mutta nimenomaan se niin lähinnä, että ehkä se on muuten tuosta, eli Elikkä... niin, mutta tässä tulee sitten se, että kun, kun me yritän ihan niin kuin miettiä niitäkin mutkien kautta, ja tämä on ehkä semmoinen niin siis spoiler ihmisyydestä, että kun ei minukkaan niin ikinä ole niin kuin vaikka hakattu kotona tai mitään tämmöistä, että ei se ole mitään sitäkään, mitä jotkut sanoo, että no, kyllä se vaan lasta pitäisi saada lyyä vieläkin, eli kun... ei se ole semmoinenkaan, ei se ole siitäkään kiinni, vaan se on ehkä enemmän nimenomaan se, että tarvittaisiin yli opettajilta jo aikaisemmassa vaiheessa sitä, että minä en ole vihainen, minä olen vaan pettynyt. Nyt, että nimenomaan, että vaikka se ei ole niin kuin mikään kuritus, niin pitää olla jotain seuraamuksia siitä, että ei tee sitä, mitä pitäisi. Hmm. Se se varmaan nyt se niin pohjaongelma tässä on. Hmm. Minä luulen, että, sille, että kun no, on olemassa erilaisia ihmistyyppejä, että on niitä no, tällä hetkellä 60 v ryöhrää jotka ei ole niin sen kansakoulun jälkeen tehnyt mitään, vaikka niin kuin joku olisi jossain välissä vaatinutkin. Mutta se, että kun joiltakin jossakin välissä pitää oikeasti vaatia, että ne niin kuin herää siihen todellisuuteen, että ei elämä toimi niin, että niin kuin vaan läpsyttelet pulpettia. Mutta sitten on tietysti niitä, jotka niin kuin on sillä, että se jostakin syvältä sisimmästä kumpua se sellainen, että hei, elämässä pitää tehdä jotakin. Mutta tuo ehkä, että nykyään niin kuin, kun ei en tiedä. Nämä on vain omia mututuntumia, mutta just se, että jos ei vaadita niin paljon, niin se helposti ohjaa myös niitä, jotka on siinä välimaastossa, niin enemmän sinne, että ei tarvitse tehdä mitään. Mm. Se ohjaa nimenomaan siihen, että ei tarvitse rimaa hipoa, että riittää, että on siellä rimaan lähettyvillä hengailet jossain, niin mm. se ei tarvitse mennä yli tai ali, kunhan nyt sinne rimaan luoksemme, niin kyllä se siitä lähtee. Mm. jotenkin ehkä onko tämä digitalisaatio nyt tehnyt sen, että work hmm. Tänyt niin Tämä nyt tää menee kyllä ihan aiheen vierestä, mutta just niin kuin, kun odottelin tuolla tota, mikä tämä on islavilla niin oma aikani, niin sitten siellä niin kuin, joku äijä toi lapsensa ja se kahteli tabletistaan niin kuin puoli tuntia äänet ihan helvetin kovalle jotakin ohjelmaa. Ja sitten minä mietin, että niin kuin, siirtyykö tämä niin kuin, mitenkä niin kuin, sitten jatkossakin on pitää olla jossakin koulussa tai työpaikalla, niin pitääkö sielläkin sitten niin kuin olla koko ajan niin kuin jotenkin jossakin laitteessa ja mm. ei tarvitse yhtään sietää tylsää ja näin. Niin ja nuokin voi olla jopa niitä jotain syitä siellä taustalla, että on vähän niin ADHDmpaa niin vähän kaikki nykyään siinä suhteessa, kun informaatiokin kulkee niin paljon nopeammin. Mut ehkä niin kuin sille just tuon koodaripulan niin ratkaisemiseksi se ehkä helpoin ratkaisu on se, että minä olin koodarissin Miikka. tällä kertaa me puhuttiin koodaripulasta, ja enemmän ehkä siitä, että miten se koodaripula itessä on myytti. Nyt on vaan niinku pulaa ihan vaan niin ihmisistä, jotka haluaa tehdä jotain elämällään. Ja, no se on siinä. Uk. Niin. olen somessa. Perkele. Ehkä se on just että niin. ei niinkään koodaripula, tai niin kuin valmistuneesta pulaa, vaan ylipäätään niin kuin elämässä ja useammilla niin kuin eri aloilla tämä, että siellä ei ole ihmisiä, joita kiinnostaa vattuakaan. Hmm. Onko sinulla mitään ne. someja? Onskiloidina löytyy. Ja nyt on onskiloidi.fi Mintussa. Nyt se Eihän on. siihen mennytkään kuin varmaan seitsemän kuukautta, kun se piti olla. <laughs> Pikku hiljaa. Hiljaa hyvää tulee. Hmm. Niin sitä on sanottu. Mutta meiltä myös tulee uusi podcast joka tiistai. Tällä kertaa nyt puhuttiin tämmöisestä aiheesta. Ensi kerran ehkä jostain vähän teknisemmästä. Te sun kannattaa ensi tiistaina käydä tarkistamasta sitten Spotify, iTunes tai Google Podcastit tai sitten YouTubesta kuvan kanssa ihan, että missä tykkäät vaan ja miten tykkäät vaan kuluttaa, niin ei kuvua. Mutta muuten tältä erää näihin kuviin, näihin tunnelmiin ja nähdään sitten ensi kerralla. Se on moro.